Tässä sitä ollaan Pälkäneellä. Antaa nyt hevosen levätä. Mönkiä on auton sisällä ja puutavaraa kärrissä. Alkaa kärrin kantavuus olla ihan siellä maksimissaan. Siellä vähän näkyy aapiskukon kuppilaa ja huoltoasemaa. Tää on tällä vanha käytöstä poistettu parkkipaikka. Ja vähän hämmöttää tuolta keskiaikaista kivikirkkoa. Pirun torjuntapunkkeri, jossa ei ole enää kattoa eikä muuta. Semmoinen.